Terve kaikki! Täällä on nyt NOF, elikkä NUM 2 Free. Ja täällä pelataan nyt Minecraft Single Player. No ei täällä mikään Single Player. Katsokaa vaikka. Siinä on, siinä on 2 tyyppiä tappelemassa. Ja mistä aimeissu sai miakan? Ja kun ei toi pihvi. Okei. Ja me ajattelin aloittaa multiplayer-sarja tästä ja joo, tästä tulisiko joku semmonen joku 10-20 minuuttia pitkä videoita, ehkä 15 minuutin, ehkä vähän pidempiä, ehkä jopa 30 minuutin pitkä. Ja joo, me yritetään tehdä näitä paljon aktiivisemmin, jos jaksetaan. Ja sano aimeisu moro! Päivy. Ja samoin aimeisu kutsua mun Noffiksi tai NUM 2 Freaks tai kakkoseksi. Jos sä saat päättää. Täällä kerro oikeat nimeä. Ja Megis. Joo. Tässä on ne YKK. Joo, kylläkin kelpaa. Mutta joo, Megis. Saat mä kutsua sun kanavan nimellä? Saat mä kutsua sun kanavan nimellä? Ai minä nimellä? Ei vaan kanavan nimellä sua, Megis. Joo, tämän Megisin kanavan nimi on Samusen. Ja joo, häiden tekee. Niin pitää Megis on siis, siellä on kanava nimeltä Samusen. Mä laitan joo, mä laitan descriptioniin sen Megisin kanavan linkin ja myös aimeissun. Ja joo, mä ajattelin nyt aloittaa tämä sarja. Te taitaa kuulla ove jotakin ääniä tuolta takaa. Ja se on täällä, mä oon täällä huone, missä. Joo, mutta joo, no aloittaa nyt tämä. Mä aloin hakkaa puuta. Hakataan kaikki 64 puuta. Oli jo, mä tein tämmösen työpöydän. Siis crafting table. Tää vähän lakia kun mulla on taas shader, mutta mulla on se lovil pienemmällä, Mä mutta tiedän, että se on crafting table, mutta koska mun R-vika, niin en mä saa suomentaa, niin miksi jää. no, mä en tiedä, että sulla on R-vika. Mä vaan pistelen täällä näitä totsia. Mä oon tehnyt mieli koko päivän laulaa. Ja tuossa saattaa alkaa kuulua noita TVn ääniä. Se johtuu siitä, että meidän ovi aukastiin, koska täällä käy tyyppi antaa mulle juomaa. No ei, mulla ei oo mitään palvelijoita. Okei, mä myönnän, ne on periaatteessa palvelijoita, mutta Sä oot hyvä. Eli ylimielinen. mitä? En taida ehkä. Oot sä hyvä. Joo, mutta siis ne on mun isovanhemmat ja ne tuo aina mulle juotavaa, ne huolehtii musta niin paljon. Ja niin, Eiku aina. niin sen takia tässä välillä kuuluu noita ääniä. Saanko mä lainaa sun crafting table? Antti meni. Missä se viedään? En mä. Asialla mä näen. Yritetään saa, vitsi mulla on nälkä. Se on just siellä. Kato kana, mä haluun, vitsi kun raakaa kananlihaa ja olisiko tällä kenelläkään pihviä? Eiku mä tarvii vielä puuta. Minkä takia mun edes piti Vitsi täällä on paljon kanoja. Onks täällä kenelläkään pihviä tai niin? Mulla. Joo, saisinko? Hake. Missä sä oot? Mä täällä. Mä tuun kohti sinne. Mä laitan zoomsia vähän isommalle. Jotta näette mulla on shader, niin se on. Tahdon vaan hiiltä. Hei, missä sä oot? Ai mä. Nyt onko taas laki? Okei. Laitetaan video settings. Se mä laitan hakkaan nyt täällä aina. Ok. Miten ja en halua lopettaa. Missä ne menee lehmät on? Kai meillä on siinä lampaita. Mun lehmä! Joo. Sillä on paljon kanaa. Ois! Saat. Rip.
Miksi mä en hyppää? Mä hakkaan tän lammasta, että me saadaan villaa. Ja me tarvitaan 6. Itse asiassa me tarvitaan 9 villaa. Ai niin, lampassa on ruoka, mä unohdin. Otiks sä Ikonen? Ei kun niin, eihän tästä pysty laittamaan ruokaa. Älä mene karkuun. Mä haluan lihata. Ja nyt mä saan ainakin lihaa. Jes, nyt mä saan poistettua. Koska minulla on niitä. Mä otan taas option se hieman. Lagaako niin paljon? Ei kun... No vähän. Pitää laittaa juntseja pienemmälle. No, aika mukavasti. Mulla ei lagaa yhtä. Mulla alkaa siitä, kun mä en niinku sammu puita. Ootteko te lähellä toisiaan? Mä voisin varpata. En mä tiedä. Mä oon kaivoksessa, että... Mä varppaan. Mä löysin lehmiä. Nyt mä oon maan pinnalla ja varppaan vaan. Ota mä hakkaan näistä nämä 2 lehmää. Vittu. Vittu tää on nopea tää lehmä. Oot nurkassa lehmä. Oi, sit saatiin vähän. Tuommoista. Mitä tää on? Kato, oliks tuolla sarvet tuolla. Jos se on se, kun painat tabia, niin se on se. Eiku niin on. Nyt sä et mä kuulis karkaa minulta, lehmä. Hakle homo lehmä. Osu siihen. Kato. Saa ainakin tapettu. Mä teen ekas miakaksi airukkia. Joo, Miksi, koska mä voin. koska olet mainis. Koska olen... Ei mikä mua tappaa. Mikä mua äsken happaa. Ei saa. Olitko se siinä? Enkö mä mukaan nyt tuohon osu tuohon vitun lehmään? Mennään sitten... Mulla on huono paikka täällä, niin mä teepätän Megisin luokke nyt. Onks sun paha paikka Megis? Sammutsel. Onks sun paha paikka Sammutsel? No, ei niin hirveen, mä vaan täällä hakkaa puuta. Joo, mä voin teleportata. Ei, itse asiassa ei oo. Ei. Ja mä otettiin jonkun hyvän paikan. Vitsi tää shader. Joo, te huomaatte mulla on shader. Joo. Se tuottaa vaikeuksia. Laitas niin. Lait se pois. Miks? Tai... En mä tiedä. Mä voisin ottaa sen pois kyllä, kun se vähän häiritsee tässä. Se sun taida tietää. Mä otan resource-packin tästä. Ton Pude PD. Mä laitan... Näin. Normaali Pude PD pack. Mä en halua 3D-blokkeja tai 3D-itemeitä. Näin. No. Tämmöstä. Mitä just tulee yö? Mitä? 32. Ei saa! Light save. Nyt tää näyttää hienolta tässä mun texturepackista ja miakka tää näyttää sellaisen valon. Siniseltä valon. Okei. Yö tulee. Teipettäkää mun luokkeessa. En mä nyt pysty. Mä oon Kenellä on hyvä paikka? minulla. No, eihän ekas saa. Eihän Mä ekas vaan saa täällä räppäilen ja se on juttuja mulla. Ai mei suks. Ai meissu. Ai niin. Koska sä annat se kaikkea tapahtuu. Ei, se menee niin, että... Koska me Tällä. annetaan. Mä tajusin sen sitten joku 2 vuotta silloin kun se tuli. Oikeesti. Ei onks täällä laavaa vaan ketkinen rakentaa puuta? Koska
Koska Ei kun se on iksi. Joo, mä... Silmiini sattuu. Mistä Saat sä mä- noin nopeasti rautakavaa jo? Se kävi mainos. Mä saan tämmössä. Mä tein. Ei. Oliks... se oli siellä. Auttakaa. Mä tuun pelastamaan, ei hätää. Kantaa varo, siellä on Enderman ja... Tapasin. Laita toi kiinni tyydytellä. Se Spiderin jo. Nyt se Enderman jo vaan mun kimpussa. Kyllä se on ihan jees. Se on... Anna mun tähän- syödä ekat zombit please. Nyt mä voin tappaa sut. Niinku sä halusitkin. Elä se Enderman ei ole näköjään mulle vihainen. Hyvä homma. Mitä taas? Pitää lähteä kohta saunaan. Enderman, mä näen mua Endermanin luona. Joo, niin on minäkin. Mutta ei ne oo mitään pahoja. Pelkääks sä niitä? Ei ne? Vaan kato kun sitä katsoo. No on joo helppo tappaa heitä. Mä ei nyt millään puumiakaan sentään. Äskenkin tapoin yhden Endermanin. He sulla on Iron miakka, se on ehkä vähän. No joo, mutta onks mulla armoria yhtään? Ei. Sulla on Iron maski. Ja sä, et mulla on... Siihen vaan tarvitaan yhtä asiaa. Taitoa. Hei, Tapan tommotteen tossu. vaikka puumiakan. Vai puulan. Skeleton saakeli. Tapan tommotteen puulan. Jes, mä saan sen skeletonin tapettua. Koska me annetaan kaiken tapahtuu. Mitä toi on tommosel ilmeellä toi Enderman? Äläsi mun silmiini sattuu. Jumalta siisti. Koska se annetaan Vittu sä totasen diltblokkia siitä. Nyt ei kyllä. Viittiskö? äläsi mun silmiini sattuu. Vittu saakeli sä kuolit tässä. Nyt sä kuolet saakeli. Oho, mä kuolin. Mä lähdin Endermanin kimppuun, kuolin. Ei olisi ehkä kannattanut. Joo, mä löysin tommoseen, mikä tää oli? En mä muista edes näitten paikkojen nimen luemaan tai kautta. Ravine. Kuilun. Ravine siis. Ei se syö appleja. Asia on... mikä on tää? Aineista. Mä tein mulle suojan, joten Ei, älä hakkaa. Älä hakkaa. I am friendly to you. Ja pörlii varmaan kaikki kamat sieltä nuolista vaan. YM. Noniin. Oho, olis mulla on tätä enää. Mistä pääsi tästä TP tänne? Reissia vaikka. Lähelläsi mun Kumpi silmiini. on ylhäällä? Kumpi on ylhäällä? Minä Mä. olen. Mitä sä oot tehnyt tähän? älä rikosta! Mä menen saunaan, niin mä laitan itten suojan. Jätät kuvauksen tohon noin vaan. Ei, mä stoppaan se. Okei, ottakaa pieni hetki. Katsojat.